Need magic? Need magic? Need magic. Disneyland Resort Paris. Disneyland Resort Paris. Tulossa lähiaikoina elokuvateattereihin. Eikö heinää harttu ja rivitä sit pystyyn vai mitä? No okei, miksi? On hyviä. Sun huki. Ja pahoja. On aakeeta laakeeta. Ja niin, sitten se lännen suurista sankareista suurin. Lypsylehmä. No, mikäs siinä? Tässäpä teille kolme iloista nautaneitoa, jotka vaaroja uhmaten nappaavat roiston saadakseen siitä kohtuullisen palkkion. Aikaa 2 päivää. Mitä? Ei pidä luulla itsestään liikoja. Riittää, kun muut luulee. Elelipä kerran taivaallisella poutapilven farmilla 3 sankarillista sarvipäätä. Täältä en pois, lähteä vois. Tiedä en paikkaa, missä mulla parempi on. Otahan omena. Mutta älä tee tota jouluna. No nyt ne meinaa huutokaupat ja poutapilven. Tiedättekö sitä, kuinka tässä käy? Mitä? Me päädymme pataan. Hei, kuka nyt söis kanan? No niin, jätkät. Jos ei muu auta, niin nauta. Ja naudoista tuli palkkionmetsästäjiä farmin puolesta. Niin, ja roistohan tuntee nimen Alameda Slim. Yeah! Ai teilläkö on jotain minua vastaan? Vauhtia, jätkät. Aika pelastaa farmin. Ha! Lynkkaavat lehmät! Tänkin me sain nähdä. Miksi toi Mätti tuo mun mieleeni puhvelin? Naudaton, jees! Vika navetassa nukkuu seisaltaan! On tullut aika kurkistaa Nalle Puhin taikamaailmaan. Onnen totisesti! Kun Puh ja hänen ystävänsä. Tässä on Nasu ja Tiikeri ja Kani ja minä olen Nalle Puh. Oppivat ystävyydestä. Ehkä meidän pitäisi tehdä jotain. Ja välittämisestä. Siitä vaan olen valmis. Piristä minua. 1,5 hehtaarin metsän taikamaailmassa. Tätä riemukasta seikkailua kaikki lapset rakastavat. Mikä mainioistinen ajatus. Mukana uusia tarinoita ja aivan uusi, ihastuttava laulu. Näin Nalle Puh taas meidät uuteen päivään johtaa. Nalle Puhin taikamaailma, osat 1 ja 2, Disney-DVD-nä ja VHS-nä. Tämä on paras lahja, minkä kukaan voi saada. Viimeiset 70 vuotta. Yksi hahmo on saanut aikaan enemmän naurua kuin kukaan muu. Tänä vuonna Akuankka täyttää 70 vuotta. Niin on, Aku. Olen kertoja. Kyllä, ja juhlimme syntymäpäivääsi. Akuankka on 70-vuotias. Akun ja kumppaneiden huippuhetket vain Disney-DVD-nä ja VHS-nä. Vai mitä, Aku? Kaikki me tunnemme heidät. Hei hei! Kaikki rakastavat heitä. Vai,
Nouda nyt heidät kotiisi 3 eri kokoelmassa. Ensi kertaa saatavilla Disney-DVD:nä ja VHS:nä. Tapaa Disneyn kirkkaimmat tähdet mahtavimmissa ja hauskimmissa seikkailuissaan. Mikki Hiiri, Aku Ankka ja tietenkin Pessu. Mitäs kummaa? Interaktiivisia pelejä ja pikkutehtäviä. Hanki kotiisi klassikkoseikkailut, joihin koko perhe ihastuu. Kaikki rakastavat Mikkiä, kaikki rakastavat Akua, kaikki rakastavat Hessua. Vain Disney-DVD:nä ja VHS:nä. Nähdään pian! Kiara! Ei hätää, Kiara! Bumban setä tulee! Hyvät uutiset! Löydettiin tyttäres! Huonot uutiset! Se on pahkasian alla! Jonain päivänä en ole täällä. Ja sinun täytyy jatkaa tilalla. Juo silmän tulee! Hän suussa on! Nämä maat kuuluvat Skaar! Hei, pykää! Mikä on kohtalosi? Kustaa Skaarin kuoleman. Skaaria! Skaaria! Melkoinen kaveri! Vähän oikukäsen! Sinut karkoitettiin muiden joukossa. Olemme yhtä. Karju! Yritä edes! Leijonakuningas 2. Jylhäkallion ylpeys. Elämän tie jatkuu. Nyt VHS:nä ja aivan ensimmäistä kertaa DVD:nä. Tulossa Disney-DVD:nä ja VHS:nä. Maailma on täynnä ihmeitä. Talvi vaihtuu kevääseen. Pienistä tulee suuria. Yksi asia johtaa aina toiseen. Walt Disney esittää ennen kokematon elokuvaelämys. Ollaanko jo perillä? Nyt lopetat tai käännytään kotiin koko aura! Ja nyt kun sä et muista missäni on! Puhuit sä! Mitäpä jos me kaksi nyt poistuttais? Mä en tajua! No mitä Otso? Mikä Otso? Ai kato! Sehän onkin majava! Aika uhe! Ihminen! Alun perin mä en ollut karhu! Vaan ihminen! Se on! Mikä tuli? Onkohan pyhä vuori jossain täällä? Juu. Ei. Joo, tuttu paikka! Onko? Joo, seuraa mua! Mun nimi on Koda. Kuuntele, Koda! Everybody, I'm on my way. And I'm loving every step I take. Pelotella, mutta kun mä suutun, niin musta tulee ihan hullu! Voi ei. Toi Sepön allukkajuttu ei nyt oikein teho, okei? Okay? Oikeesti, mä en tiedä missä äiti on. Näe maailma toisen silmin. Mä pelkään niitä ihan älyttömästi. Niillä on tommoiset kipitkin. Koe maailma uusin sydämin. Älä pelkää, Koda. Ja koe mitä on todellinen veljeys. Ihanaa, kun mulla on veli. Koda! Disney esittää Karhuveljeni Koda.